Kiinni ja kosketa, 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 käynti. Jatka koskemista. Koske, koske, koske. Ei. Sun täytyy päättää, missä askeleessa sä otat sen. Takaisin. Sun täytyy vaan päättää. Koske, koske. Niin, kun sä lisäät takaosaan sieltä ja sitten sä voit pitää edestä. Lisäät takaosa. Hyväkö sä jatkoit loukkaamista, vaikka se oli käynnissä? Nostas vielä. Sun täytyy päättää, missä askeleessa sä haluat, että se on laukka, käynti. Joo, uudestaan. Pidät ne ohjat ja sitten katsot, se nostaa laukan suoraan eikä ravin kautta. Koske, koske, nyt. Ei, se oli taas liian hidas. Ei taaksepäin. Ja taas kosket, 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 nyt, käynti! Näin! Täytyy tehdä se siirtyminen, anna kävellä.